päälle varmaan 2 metrin vapaa. Sova. Taas irrotin. Mitä? Taas karaat. Karkas. Jep. On se teillä kiinni. Ei kun se olikin se mikä oli tuolla vitun päällä. Mitä? Onko? Ainakin olis ne kalaa sinne. Tää? Eikö se lähtenyt tuonne ulkoviin? se ois, kun se ois tuolla juttu pohjassa, niin... Onko huovilainen? Niin, oli ihan vitun pieni, koska ei ottanut kunnon lähtöä. Joku vitun kykki. Niin. Niinkö? Aika paljon on löysää, se oli tuossa ihan... No niin. Niin jos pitää. Eikö tossa niin tässä niin hätää on? Hyvä kala. Vittu on paska. Ei räikkä toimi. Toimii vaikka ei toimi räikkä. Olisin halunnut huuattaa räikkä. Iso kala. Tää? Iso kala. Onko iso? Häh? Onko iso? Hyppäs pinnassa tosta, että kävi tossa pyörähtämässä, en mä nähnyt sitä. Kato! Iso! Näetkö? Tää! Kato! Helvetinmoinen löykkä. Kojaan. On iso. On. Häh? Iso kojaan. On. Mutta se pikku rihveli vavassa, niin On muuten on. ei anna painetta tää vapaa. 10 kala. Siinä on hyvä. Ihan täys paine on koko ajan päällä. Tää? On kyllä rihveli vapaa, kato. On tää mulla ihan sillä melkein ton peukalla. Junttas pohjaa itse. Niin se lähti tuonne. Jos siitä olla ylävirran puolella. Niin se väsyy niin, että se ei pääse.
Isohan se on. Eikö ookin? Minä kertaan tuolle lähetykseen. En, mulla on tässä ihan. Pakko ois vähän kiristä jarru. Ei se kelattuakin. Luulis, että väsyy, kun mulla väsyy kädet, kun mä oon ihan täysillä antanut sille painetta koko ajan. Siitähän se jo sitten otti. Isossa lapsi. Enpä okkaan tiedä. Oi vittu, menikö potkura? Paksukalla. Nyt pitäis olla kyllä aika valmis. Tää niinku menee. Mitä? Alkaa olla aika. Kirjolohi. On kyllä. Ei oo oikeesti mikään monenvaraista vapaa täällä. Meillä. Ei väsytä. Iso kala. Kun. Niin, ei kunnolla. Hienosti. On meidän isoin kala. Häh? Iso. Vie sinne venelassa, niin me popitetaan sinne, ettei nosteta vielä. No se kyllä tää nyt on kyllä. Huhhuh. Ja siitä karkku perkele. Vittu on se etten tehty töitä vielä. On. Hajoaa paremmin. No se on. Pitäisikö se nostaa tuo? Häh? Saat sieltä papitettu kun meidän. Meidän täältä sun papitettu. Siitä voi. Otti siihen violetti selkässä, se minkä modasin tähän sadekeliin. Tää. Iso vapa. Jep. Väylä on varmaan modattu isoksi. Huh. Suottiin venä hieno kala. Jumalauta, että tehtiin töitä. Ottaako se johonkin? Otettiin. Vittu penä. Huhhuh. Työvoitto. Nyt on iso vapa. Vittu penä. Ellette sano minne. Laita tähän pussi kiinni, et se ei vaan siitä niin vittu lähes. Vittu kummonen köllykääntö on, hää? Ei me ollut näissä saatu milloinkaan. Laitahan haavisille, että se ei pomppaa sitä enää. Jotenkin pussin suu kiinni. Jahan. Ei saatana, kyllä oli hieno. Hieno juttu. Tyi! Hienosti souvi. Hyvä Vike ja Venä. No,
No tietysti. Ja suut on niin messingillä perkele. No sitä luokkaa.